kaikki on valmista tähän Eurooppa-liigan playoff-kamppailuun HJK ja Besiktasin välillä. Guti ottaa maaliin nyt 30 metriä. Jättö Quaresmalle, joka ampuu ja ampuu pallon ylänurkkaan. Ei tälle miehelle saa antaa tilaa. Sen piti tulla selväksi jo Turkissa, mutta niin vain HJK puolustus antaa siinä Quaresmalle sen verran tilaa, että tämä pääsee tällä pallon komealla kaukolaukauksella ylänurkkaan. Ville Wallén haroo maalillaan tyhjää ja nyt kyllä HJK:n urakka. Se alkaa olla jo rypistellä ylenpalttisesti. Tämä ottelupari on selvä. Guti pelaa pallon Bobolle. Taustalta tulee. Sieltä tulee 2-0 maali. Olosko teki näyttävän sisääntulon. Jo avausosassa pommitteli muutaman kerran kaukolaukauksilla vaarallisesti. ...40 maaottelua ja